Bernardin puisto, tiesitkö, että täällä paikalla lehmät ovat laiduntaneet? Kuvittele, miltä täällä näytti silloin. Ihmiset tulivat tänne ostamaan maitoa. Nyt voimme ostaa maitoamme vaikkapa Etelä-Espalanadin Sivasta. Kun paikalle rakennettiin puisto, ruotsinkieliset pysyivät pohjoispuolella. Missä nyt sijaisee muun muassa Ben & Jerry's jäätelökioski? Ja suomea puhuvat eteläpuolella. Eikö olekin hienoa, että puisto on kokonaisuudessaan kaikkien käytössä? Puiston alla on valtava vesiallas. Siinä on 20 miljoonaa litraa vettä. Saman verran on 10 täyskokoisessa uima-altaassa. Vesi ei kuitenkaan sovellu juomavedeksi. Sitä käytetään läheisten rakennusten lämmityspatteriin.